ihmettä täällä tapahtuu? Tuu esiin. Kuka sä oot? Miksi mä oon täällä? Miksi tapahtuu koko ajan outoja asioita? Kiitos. Ai kiitos mistä? En mä oo tehnyt mitään sulle. Sä vapautit mut. Eli sä oot joku noita vai? Sun ei tarvitse pelätä mua. Ai ettei tarvitse. Outoja asioita koko ajan tapahtuu. Sä nappasit mut keskellä yötä mun omasta kotolta. Sä ilmestyt tyhjästä. Mitä tää on? Sä vapautit sun perheen. Miten niin? Mulla on jo perhe. Eli sä et vieläkään taida tietää. Siis miten niin en tiedä? Mitä mä en tiedä? Sä olet yksi meistä. Sä olet noita. Mäkin oon noita. Meillä on oma noitapiiri suvun kanssa. Ja sä kuulut siihen. Anteeksi, mitä? Siis tehän oot jotain tuhansia vuosia vanhoja. Ja sä väität mulle, että mä kuulun sun sukuus. En kuulu. Kerro nyt vaan mitä sä oikein haluat musta ja päästä mut pois. Sellainen ei nyt vain käy. Sun pitää eka oppia hallitsemaan sun voimias. Mutta en mä osaa taikoa tai mitään. Mitä sä oikein nyt selität? Mä en ymmärrä, kun sä ja Damon molemmat oletkin jo tavannut Damonin. Tiedätkös? Hän kuului ennen tähän samaan noitapiiriin, kunnes, päätti vaihtaa puolta muka hyvien puolelle, vaikka hän ei nyt mikään hyvä itse olekaan. Me kutsumme häntä petturiksi. Mä en nyt yhtään tajua mistään mitään. Tää on niin sekavaa. Siis joku on petturi, joku on noita ja joku on sitä ja mä oon nyt jotain ja tää on niin... Mitä mä edes teen täällä? Edelleenkin me tarvitsemme sinua. No mihin? Ei mulla ole mitään mitä teille antaa. En voi sanoa. Yllätyshän muuten menisi pilalle. Miten sä ton teit? Säkin pystyt tohon. Älä huoli. Mä opetan sua hallitsemaan sun taikoja. Tää on nyt sun koti. Mitä? Hei, mut... Muuten, älä usko Damoniin. Unohda kaikki mitä hän sanoi. Hänen ei voi luottaa. Emme ole sitä mitä hän on sanonut meistä. Nyt mä oon kyllä pulassa.